No niin. No siinä on se reikä. Kai tässä pääsee sinne puistoon. Ei oo kun tuossa. Ai. Hyvin oli. Ei. No en varma. Ei joku polku. Kiivetäks mä tuosta? Jenni, kerro. Pysäköintipiha-alueelle kielletty. No se ei koske meihin. Oi helvetti. No. Vittu, meillä on ainakin miljoona punkkiin. No en mie kyllä tiedä, että kuinka pitkä matka tästä sinne puistoon edes olisi, että tota... Onko se vaan vai tuolla jossa eteenpäin? No en tiedä, kun ei se tee sanonnu. Tuska viiltää rinta. Kyllä tässä tuska viiltää rinta. Pitäisikö jäädä tähän istumaan hetkeksi? Ei kun nyt jäädään tähän näin. Aitoa tuupetusta. Vittu sentä. Täällä on kohta soitettu pompulaan paikalle. Pysäköinti kielletään. No eikö se tarkoita autojen pysäköintiä piha-alueelle? Niin. Ei tää oo piha-aluetta, tää on autotallialuetta. Kohteen äippä huutaa tuolta jostain. Parvekkeelta. No niin, ja ostoksetkin on. Saatu tehtyä tosiaan. No niin, kerropa Jenni, oliko vörttireissu? Helvetin vörttireissu, varsinkin kun sä sanoit, että tuolla on se polku ja reikä. Kutustako mietiä sinä? Aita saatana. No en minä ole ikinä käynyt siellä juoppopuistossa. En mietä saatana metristä. Halkoo perseeseen. Edes vaikka sen laittaisi poikittain. Ei. Ei kuivana kakkosen. Ei. Tosiaan. Onks tää K18 video? Ainakin nyt. Joo. Vittu kun tärisee naurattaa niin kovasti. Joo, mut laitetaan tästä näin kiinni. Laitetaan tästä näin. Suunnistamaan. Näitten jälkeen suunnistelee sinne kämpillä takaisin.